Louhessa pidettiin pohjoisen emäntäjuhlat. Niihin osallistujat ja vieraat tutustuivat paremmin Vienan Karjalan historiaan ja kulttuuriin. Osa poika, oni poika, pienoinen rahanne poika, veti reissusta rekejä, tallutteli tavaraista. Jekaterina Kuranova lukee Osa poika, onnen poika karjalan kielestä runoa, jota hän esitti pohjoisen emäntäjuhlissa. Jekaterina tuli voittajaksi luetaan runoja palkintosarjassa. Viisi naista kilpaili pohjoisen emännän statuksesta ja jokainen heistä sai oman palkinnon. Kukaan ei ole jäänyt ilman lahjoja ja yleisön tunnustusta. He laittoivat kansallista ruokaa, kattoivat pöydän ja jopa metsästivät. Kaiken tämän osaa oikea pohjoisalueelta kotoisin oleva nainen. Runojen lausuminen oli tärkeä juhlan osa. Lavalla oli esitetty paikallisen asukkaan Sergei Jakovlevin sepittämä runo. Runoja oli valittu myös Kalevala-eepoksesta ja runokokoelmista. Se on miellyttävä se runo. Eikä on niin vaikeaa, ja tämä kirja minulla on jo monta vuotta. Kyllä se runo on samoin Marian Kundazorovan kirjassa niissä, ja vielä venäjän kielellä tässä on kääntynyt. No, jo ennen luvin monta kertaa, ja se jäi sydämessä, ja minusta se on niin mukava kirja, että aina reunassa on aina avoin ja luvin. Aina löydän mitään uutta. Juhla kesti 2 päivää. Ohjelmaa riitti niin aikuisille kuin lapsillekin. Juhliin tulleet pelasivat lautapelejä, seikkailupelejä, osallistuivat Kaunotar Pohjola-kilpailuun, kuuntelevat retromusiikkia ja jopa piirsivät runoja. Juhlan yhtenäisenä hän aiheena oli pohjoiskarjalaisten kulttuuri.